Tällä videolla harjoitellaan murtoluvun kertominen kokonaisluvulla. Jos sulla ei siinä vielä ole vihkoa ja kynää, niin käypä hakemassa ja käynnistä sen jälkeen video uudestaan. Mutta jos sulla siinä tarvikkeet on, niin kirjoitapa sinne vaikka tällainen kuin 2 kertaa 3/4. Kirjoita. Sitten voit valmiiksi laittaa sen nyt yhtä suuri kuin merkin ja tällaisen pitkän murtoviivan. Ja lisäksi tämä ei muutu mihinkään, voit laittaa senkin valmiiksi sinne alle. Ja nyt sitten, kun murtolukua kerrotaan kokonaisluvulla, eli tätä murtolukua kerrotaan tälle, niin tämä osoittaja kerrotaan tällä kokonaisella. Eli laita tämän 2 tuonne päälle, kertomerkki ja 3. Laita. Sitten voit laittaa yhtä suuri kuin merkin, viivan. 4 ei muutu missään vaiheessa tässä, niin voit laittaa sen valmiiksi. Ja nyt laske tämän laskun täältä. 2 kertaa 3 ja vastaus tuohon päälle. No sehän on tietysti 6. Nyt tämä ei kelpaa vielä vastaukseksi, koska tämä voidaan muuttaa nyt sitten sekaluvuksi. Laitetaan yhtä suuri kuin merkki sinne. Laitetaan tuohon vähän, no eipäs laitakaan vielä. Mietitään ensin tämä, että monestiko 4 menee 6. Monestiko 4 menee 6 ja kirjoita se luku tuohon. No 4 menee 6 vain yhden kerran. Tuo pysyy samana. Kirjoita noin sinne. Eli nyt sitten, jos 4 menee yhden kerran 6, niin kun sinä otat 6 pois sen 4, niin paljonko jää jäljelle? Paljonko jää jäljelle, kun otat pois 6 4? Kirjoita vastaus tuonne. No 6 otetaan 4 pois, niin jää 2. Vastaus olisi nyt 1 kokonainen ja 2/4. Tosin nyt sitten tälle voidaan vielä tehdä jotain. Mitä? Täällä on 2 ja täällä on 4. Jos sanot, että voidaan supistaa, niin hurraa, olet oikeassa. Millä voidaan supistaa, kun on 2 ja 4? 2 parillista lukua. Millä voidaan jakaa sekä 2 että 4? No, tietenkin 2. Merkkaan nämä sinne. Tuon 1 voi laittaa sinne valmiiksi. Murtoviivan voi laittaa sinne valmiiksi. Ja nyt sitten lasketaan. Paljonko on 2 jaettuna 2? Vastaus tuonne. Sillä pitäisi olla nyt sitten 1. Paljonko on 4 jaettuna 2? No siellä pitäisi olla 2. Ja tämä on nyt se lopullinen vastaus. Nyt tehdään tämä toisella tavalla tämä sama lasku. Eli kirjoita uudestaan sinne tämä 2 kertaa 3/4. Eli kirjoita. Sitten voit laittaa valmiiksi sinne yhtä suuri kuin merkin. Sitten voit laittaa valmiiksi tämän murtoviivan. Ja myös tuon 4 voit laittaa sinne valmiiksi. Eli kun kokonaisella kerrotaan murtoluku, niin me kerrotaan tällä tämä osoittaja. Nämäkin voit laittaa nyt sinne 2 kertaa 3. Nyt se erilainen juttu
tehdään nyt. Tutkitaan näitä numeroita täällä. Löytyykö täältä joku sellainen numero, jonka voisi jakaa tämän kanssa samalla luvulla? Eli toisin sanottuna, löytyykö täältä sellaisia lukuja, joita voisi tässä vaiheessa jo supistaa? Voiko jollain luvulla jakaa näistä jomman kumman kuin tämän? No sillä kakkosella voi jakaa tämän ja tämän. Eli me voidaan tässä vaiheessa tehdä supistaminen. Ja nyt se tehdään näin. Eli 2 jaettuna 2. Pistä viiva päälle. Ja vastaus tänne päälle. Eli 2 jaettuna 2, viiva päälle ja vastaus tuohon päälle. No se on tietysti 1. Nyt me jaetaan tämä 4 sillä 2. Eli pistä viiva yli. Ja pistä vastaus tänne. Eli 4 jaettuna 2. No se on 2. Ja nyt meille jää sinne, mä laitan tämän selvyyden vuoksi, meille jää sinne tämmöiset kuin 1 kertaa 3 ja 2. Kirjoitapas nää sinne. Ja nyt lasketaan tämä täältä. 2 pysyy tuolla 2. Ja sitten lasketaan 1 kertaa 3 ja vastaus tuohon. Sehän on tietysti 3. Ja nyt muutetaan sekaluvuksi. Monestiko 2 menee 3? Vastaus tuohon. No 1 kerran. Tämä ei muutu täältä mihinkään. Sen voit laittaa tuonne alle. Ja nyt sitten vielä mietit, eli jos 2 menee 1 kerta tänne, niin jos sä otat tästä pois sen 2, paljonko jää jäljelle? Kirjoita vastaus tuonne. Jos 3 otetaan pois 2, niin jää 1. Eli tässä on vastaus. Jos tämä tuntuu monimutkaiselta, niin ei tarvitse tehdä näin. Voit tehdä ihan tälleen. Kunhan sitten täällä muistat katsoa, että voiko supistaa. Eli ilmoitetaan vastaus aina niin yksinkertaisessa muodossa kuin mahdollista. Eli muutat sekaluvuksi, eli revit ne kokonaiset sieltä erilleen ja supistat.